Yeah. Ja yksi juttu vielä. Yeah. Päivitä se kimpuhan videoutti. Asia kunnossa. Mitä vittua tää nyt meinaa? Bitcoin. Mä en ole tällaista nähnytkään. Ihan outo juttu. Siinä on niin iso homma, ettei siitä saa kahdessa päivässä eikä päivässä tehtyä millään. Mikäli maakunti on sukka niin on. Ei 6 tuntia riitä alakoukkaa. Murena kaksi. Jos jotain sattuu, niin mä jään kyllä pois. Yritän! Mikä täällä haisee? Minä! Nyt oikeesti. Vittu. Seikka on sale. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu se itsemäksi meen. Sen kaiken tämä siksi vain, koska kulta sä jaksat olla mun. No, vittu. Yks alas, toinen alas, kolmas alas, et sä koskaan lopeta. Jatkaa sen hommia ihan normaalisti, like a boss. Se, että... Hyggösellä sisään! Oh! Ei jumalauta! Jumalauta! Kala! Kala, vittu, kala! Hyi, että! Niin oikeesti? Moi! Haluut sä, että mä kerron, mitä kaikkii simmei meillä on? En. Ei jumalauta, mistä vittua? Löysitkö sä 5 euroa? Voi vittu! Nyt tohon, kattokaa! Se tulee tähän näin! Jau! Burana Caps on nopea apu särkyyn ja migreeniin. Burana Caps apteekista. No niin, kusipää! Oletteko koskaan kuulleet Nicke Knattertonista? Ettekö? Hän on Saksan maineikkain yksityisetsivä. Passissa lukee hänen oikea nimensä Baroni Nikolaus von Knatter. Johtopäätös. Johtopäätös 2. Paketti uusi, mutta ne murat tuli sinne päällekkäin. Kaikki on niin kuin murat päällekkäin. Jaha. Voi huma. Pysähdy siihen! Mene vaan nyt siihen! Vedä itses hirteen. Onko fiilis hyvä? Tulkaa kahtoo! Jumalauta, mikä mökkö! Ota sinäkin. On Paula lehmää cool. Se voittaa kaikki muu. Vittu! Mun laka! Mä yritin hikipäissäni, niin yritin tänäänkin niitä niin perkeleesti. Vittu! Tää yhdellä kertaa onnistu, saatana! Niin, hyvää yötä vaan tästä. Kyllä siinä on hommaa niin saatanasti. Voin sanoa, että siinä on semmoinen homma, että huh. Kun ei niitä saa sillä lailla klikattua, että ne kaikki menis suoraan niin kuin kerrasta, kun klikkaa vaan yhden napin klikkauksella, niin ne sais kerralla laitettua sillä lailla näppiä.